Vastuullisuus on Manpower Groupille ja muille työnantajille tärkeää sen takia, että 2/3 globaalista työvoimasta tulee olemaan Y- ja Z-sukupolven edustajia jo muutaman vuoden kuluessa. Ja tällä on tietysti aika paljon merkitystä sille, että miten organisaatioita ja yrityksiä johdetaan ja minkälaisia uramahdollisuuksia siellä avautuu, miten niistä keskustellaan ja mitä keinoja käytetään vaikka nuorten sitouttamiseen tai ylipäätään siinä vaiheessa, kun nuoria haetaan, niin mistä heidät tavoitetaan. Mennään vielä kysymään meidän nuorilta työntekijöiltä ja harjoittelijoilta, että minkälaisia kokemuksia heillä on. Mulle vastuullisuus merkkaa sitä, että toivotetaan tervetulleeksi työyhteisöön. Mun kohdalla tämä on toteutunut tosi hyvin ja sitä kautta mä oon päässyt luomaan uusia verkostoja. Mulle vastuullisuus tarkoittaa sitä, että meillä käydään päivittäin läpi meidän työtilanne ja sit tulee semmoinen olo, että meistä ollaan oikeasti kiinnostuneita. Täällä meidän Manpower Groupilla mä oon päässyt olemaan mukana monessa eri projektissa ja koulutuksessa, joita mun oma ydinosaamisen kehittäminen on vaatinut ja jotka palvelee etenkin tulevaisuuden työelämän vaatimuksia. Ja mulle näin uutena työntekijänä on ollut tärkeää, että täällä on panostettu kunnon perehdytykseen ja lisäksi on avoin työilmapiiri, jossa aina saa kysyä ja aina saa apua.